porukka. Perheleirissä vietetään maailman isoimpia maastosynttäreitä, niin sen takia kannattaa tulla perheleirille. Perheleiristä riittää touhua kaiken ikäisille. No niin, perheleirillä on leirin parasta ohjelmaa. Perheleirissä laitetaan tutteja vauvojen suuhun. Perheleirissä palvelut pelaa ja rento tunnelma. Tuu mukaan. Perheleirin homma on varmistaa, että muu leiri pyörii, koska noin kolmasosa kaikista leirin tekijöistä majoittuu perheleiriin. Jos meitä ei olisi perheleiriä, niin eipä varmaan olisi koko leiri. Onko sinä jotain muuta sanottavaa? Pidetään huolta toistakin ihmisen kutsuja.